Biafran itsenäisyyttä ajava nigerialaisryhmä on kokoontunut Lahteen. 5-päiväisessä tapahtumassa ryhmä on tehnyt Biafran itsenäisyysjulistuksen. Tapahtuman taustalla on lahtelainen Simon Ekpa, joka vangittiin viime kuussa epäiltynä terrorismirikoksesta. Ryhmä suunnittelee huomiseksi Lahteen isoa mielenosoitusta Ekpan vuoksi. Hämeen poliisi seuraa tapahtumia. We gathered in Helsinki last year for the preparation to today's event. And then we chose Lahti because our Prime Minister, Simon Ekpa, whom the Finland local authority says he's inciting us, he's not here with us today. So we gathered here because this is a city where he lives. And we are used to Finland. They say he's inciting people, but we are fighting for our freedom. We have the right to self-determination. And that's exactly the same thing